Sitten tämän teammateit, niin kyllähän tästä. Se oli varmaan joku 10-12 voittoa silloin, kun oli tiimissä. Oli mukavaa pelata. Toi Sigmakin on pyörinyt jo näissä samoissa peleissä. Huomaa noin samat nikit, mitä tätä pelaa. Train mode. Vittu tota sniperia. Näin. Ei toi tullu taas tänne niinku pelaa. Toi on semmonen non-contesteri. Toi tarjouksen. Do you want one time classic? Toi on niinku se tilanne, mihin sitä ei saisi päästä. 10 sentin päähän devonappi pois. Ei mitään chanssi. Ei mitään. Se oli ihan nice drive, nice drive. Going this way.
Taas kaksi hakkeja, kun mä koitan lähteä pelaamaan. Ja sit siellä oli vielä se yksi sisällä. Et en mä ois päässyt fightaan sen kanssa, kenen kanssa mä meinasin. Piti lähteä kaustekin sisältä hakkeen. Ja sit siihen tulee kaksi tyyppiä. Mun Yes, tääkin like taas valmiiks tää. In the woods. Backing out of my drone. I'm good to go. Niinno. Tässä on se kämpi. Recharging my shields. Vittu, toi on kyllä niin perseestä. Ei täällä pysty challengeaan noita. Ja se mä pysty pokeen niitä. Ja sit tos huomaa, että toi toinen tiimi, niin miksi vittu se pelaa, jos se haluu läntää tuolta ilma-aluksesta meen niinku selkään tai tollain. Et ei ne niinku... Vähän weird. Weird. Mihin näitä nyt sitten lähti? Meni niinku osa katolla ja... Osa menee tästä takaa. Shields.
vittu, näitä on 3 veemää. Tästä on vittu mitta. Rit. This way, Kader. Koneen vitu meihän. Koko vittu joukko. Where did you die? Got our champion. Bum bum. I'd say fucking VP. Haasto on aika hyvin. Se oli vitun paskaa treidiä siihen. Oktanen, niin päätin, että otetaan vaan se vitun mylly, että lähelle vaan. Vittu 4030 lämää. Fucking mint. 4K. Get the job done.